Moi ja tervetuloa Cocktailin pariin. Tänään meidän kuinka tehdään drinkki nimeltä Miracle Pill. Tässä on How to Drink-kanavalta spotattu, tämmönen Greg-niminen kaveri. Teki elokuvaan perustuen, en muista elokuvan nimeä nyt. Teki sitten hänen kehittämisensä tämmönen drinkki. Vaikutti tosi kivalta reseptiltä ja päästiin tekemään vähän sitten kylmäolttua kahvia, se vaatii, tämä drinkki vaatii sitä, niin ajattelin, että mä repäsen samanlaisen. Nyt kun on kesäloma, voidaan vielä täällä kotopuolella tehdä drinkkejä, niin ei mitään, hei, tehdään samanlainen. Katsotaan, mitä siihen tulee. Amaretto, karvasmantelin likööri, bourbonia, käytetään nyt Old Virginia 6-vuotiasta, ja nämä kaksi on siis Norraxin maahantuomia. Alkoholeja ihan yleisesti saatavilla alkon vakiovalikoimasta. Sitten käytetään DOM Benedictineä, tämmönen makeahko yritti likööri, konjakkia, mulla on nyt Hainin VSOB, HB Hainia, yksi kananmunan valkuaine käytetään. Sitten cold brew kahvia, siis kylmää uutettua kahvia. Mulla on se nyt litran, noin litran verran, ja tämänkin mä tein aika prikulleen Jamie Oliverin Drinks Tubessa, siellä on semmoinen brittikaveri, kuinka se tehdään, niin mä mieluummin laitan sen linkin tuohon alas, että missä se voi katsoa, niin sillä ohjeella tein, sitten katsotaan vähän mitä tapahtuu. Sitten käytetään vielä appelsiinia ja tummaa suklaata koristeluun, tämäkin on ihan, tää on Lidlin tämmöistä taloussuklaata ja appelsiinia tämän appelsiinia. Ei mitään, hei voidaan tekee, tässä on aika paljon shittia tässä mun edessä ja ei mitään. Nyt taas vähän siirtelemään. Eli 1,5 senttiä amarettoa. ml. Ja vähän luntata. Saman verran bourbonia. Saman verran DOM Benedictineä. Tässä on tämä, kun tämä sokeri kerrostuu, niin saako tämä ikinä auki. Jaha, kiitos, tämä oli hyvä drinkki. Tämä oli tässä. Kato. Sain. Kauhea sokeri kerrostus. Sitten 3 senttilitraa konjakkia. No. ml. Sitten cold brewta tulee 75 ml, eli 3/4 desiä. Nyt koska mulla ei oikein mitään oikein kunnon kaatojuttua, niin mä käytän nyt tämmöstä ihan desin mittaa. Kaataan, jos mä lasin tästä eka 0,5 desiä. Ja sitten vielä 1/2 siitä. Meni kuule tosi hyvin, sotkin vain ihan sikan. No joo, mä vähän ajattelinkin tänne, että tulee tänne tapahtuu. Ei se mitään, jatketaan. Yksi kananmunan valkoinen. Ja näin, koska meillä on kananmunavalkuaista, niin mennään kuivaravistetaan ensiksi, sit lisätään meidän jäät ja sitten ravistetaan uudelleen. Ja sama juttu, mitä toi siinä videolla How to Drinkissä, niin tässä ei mitään sitrusjuttuja, mutta kahvi on hapanta, niin se riittää meille. Ja sokeria löytyy yllin kyllä noista. Jäät.
Ja uusi ravistus jäi. Tässä on aika isovetoinen drinkki sitten. Mä nyt pakkasesta otin tämmönen mikä kobler. Niin pitäisi riittää. Ei mitään, siivilöidään. Käytetään ihan yksinkertaista siivilöintiä. Noin. Ja hyvinhän se meni. Sitten paristellaan vielä. Videolla hän käytti appelsiinia. Voidaan mekin käyttää. En osaa ainakaan vielä tehdä semmosia hienoja leikkausjuttuja, niin mennään nyt tehdä tämmönen vähän tylsempi ratkaisu. Sitten rapsutellaan, mulla on tämmönen microplane, niin tummaa suklaata päälle. Siitä. Yksi Miracle Pill. How to Drink -kanavalta spotattu. Ja nyt ensimmäistä kertaa cocktailin maistaa. Kiitoksia. Kivan näköinen. Vähän tämmönen kaakaomainen. No, appelsiini eteristä kuva. Nyt tulee semmonen oikein toi Fatserin suklaa. Onpas pehmeä. Ihan siis tosi pehmeä drinkki. Oho. Loistava balanssi drinkeillä niin kuin ainesosien myötä. Siis mä vieläkin häkeltyn, kuinka pehmeä tämä juoma on. Ihan sika hyvää. Wow, siis wow. Jos Greg katsoo tämän, tuskin. Hei, good job. Hienoa. Loistavaa. Hei, hyvää kesän jatkoa kaikille. Kun tää on julki, mä todennäköisesti on pohjassa silloin. Niin. Katsilla. Thank you.